Moikka! Mä oon Vivo Buukin Laura. Mulla on ollut nyt tapana aina kaksi kertaa vuodessa käydä läpi kustantajien katalogit, katsoa sieltä mua eniten kiinnostavat kirjat ja lukea ne yll yllättäen. Ja näin jälkikäteen mä käyn ne mun mielipiteet sitten läpi, että oliko ne lukemisen arvoisia kirjoja. Ja tällä kertaa käsittelyssä on syksyn 2019 uutuuskirjat. Aika tässä vuosi sitten mä julkaisin meidän blogissa tekstin, jossa mä luettelin 14 viime syksyn uutuuskirjaa, jotka mä haluan lukea ja jotka mä aion lukea. Tämän videon julkaiseminen viivästyi aika paljon, koska mulla meni tosi pitkään parin näistä kirjan parissa. Mutta nyt mä oon siinä pisteessä tässä lukurakkaa, että mä halusin tehdä videon, koska me ollaan kohta siirtymässä syksyn 2020 kirjoihin, joten mä haluan tämän vähän niinku pois alta. Ensimmäisenä tällä listalla oli Sinikka Nopolan Pätevä ihminen, ja siis, nyt on tapahtunut jotain, koska siis tätä kirjaa oli lykätty jo kertaalleen sen julkaisua. Sen piti mun mielestä ilmestyä nyt niin kuin tänä keväänä. Mutta nyt soin sivulla oli tieto, että se ilmestyy vasta tammikuussa 2022. Eli ehkä mä sitten parin vuoden päästä pääsen lukemaan tämän kirjan toivottavasti. Seuraavaksi listalla oli Ilari Oallon ja Elina Helkalan Jatulit tarhoja ja hiiden kiukaita, nuoren arkeologin käsikirja. Tätä mä Tosi vahvasti suosittelen lahjakirjaksi ää, tällaisille lapsille, joita kiinnostaa historiaa tai ylipäätään niinku, tu asioiden tutkiminen ja pohdiskeleminen. Tämä kirja on kirjoitettu valtavalla innolla ja innostuksella. Ää, tunnen siis Ilarin ja Elinan itse ja voin niinku, hyvin kuvitella, että tämä on sellainen kirja, millä se varmaan Ilari olisi halunnut lukea lapsena ja millaisen niinku, tosi, tosi moni muukin lapsi, joka on innostunut historiasta, niin varmasti saataisiin tosi paljon irti, koska tässä kerrotaan hauskalla tavalla siitä menneiden aikojen tutkimuksesta. Ja toisaalta täällä on myös sellaisia hauskoja, vaikeita termejä, että sitten kun ne opettelee, niin sitten voi hämmästyttää aikuisia, kun saa käyttää tällaisia loistavia termejä. Mutta tämä oli mahtava. Aivan niin kuin ehdoton, jos tarvit lahjaideoita jollekin nuorelle väelle. Mutta myös aikuinen viihtyy tämän parissa. Seuraavaksi vuorossa on Eeva Vekin ja Risto K. Järvisen kokoama Päiväkirjaklubi. Tämä kirja sisältää otteita ihan tavallisten ihmisten päiväkirjoista teini- ja lapsuusvuosilta. Tämä perustuu vähän tai siis samalla idealla toimiville päiväkirjaklubeille, missä ihmiset käy lukemassa niitä niiden päiväkirjoja. Mä oon ollut yhdellä tällaisella klubilla ja siis se oli ihan superhauskaa. Nämä ei ollut ehkä siihen samaan tunnelmaan ei ihan samalla tavalla päässä kuin näitä tarinoita luki kirjasta, koska tästä siitä puuttui tavallaan sit sen lukijan äänenpainot ja sitten se tavallaan se hänen oma reaktionsa niihin vanhoihin teksteihinsä. Mutta kyllä näissäkin pääsi aika syvälle teinimielen syövereihin. Plus täällä oli tosi niin herttasiakin. Jotkut tyylin lapset kirjoittaa päiväkirjaa, niin niitä oli ihana lukea. Tässä oli ehkä painotus vähän sellaisissa synkemmissä tarinoissa. Silleen, että mä olin vähän angstiteini, mutta en kauhean angstiteini, mutta näillä oli kyllä, niinku, oli kyllä aika kova meno suurimmalla osalla näistä. Et sillä tavalla mä en ehkä niinku, samaistumispintaa kauhean monista tarinoista löytänyt, mutta oli tosi liikuttavia, koskettavia ja myös hulvattoman hauskoja tekstejä. Kyllä tätä voin ihan lämpimästi suositella. Sitten vuorossa onkin trilogian päätösosa, eli Stefani Garberin finale. Ja tämä on siis tosiaan Karaval-sarjan kolmas ja viimeinen osa. No tästä juonesta nyt ei kauheasti kannata kertoa, koska se spoilailee niitä kahta ensimmäistä, mutta mä pidin tästä tosi paljon. Olikaan niin, että mä luin ehkä jollain lukuvlogilla loppuun, nyt mä en ole ihan varma. Mutta tässä on sellaista taikamaailmaa ja sellaista mystiikkaa. Tosi tavallaan niin kuin synkkiä ja pelottavia hetkiä myös, mutta ei liian pelottavia, koska mä en tykkää liian pelottavasta. Ja siis tämä maailma oli jotenkin mun mielestä niin tavallaan monitasoinen ja sitten siellä tavallaan se tapa, millä se taikuus ja se maailma ylipäätään toimi, oli tavallaan niin erilainen kuin ehkä mihin mä oon tottunut, niin mulle tuli heti sellainen fiilis, että mä halusin lukea tämän uudestaan. Koska myös se, että sit kun ekan osan lukemisesta oli kuitenkin vähän aikaa, niin sitten pitää vähän muistutella itteensä, niin nyt olisi ihana lukea kaikki kolme kirjaa vaan putkeen ja oikein kunnolla uppoutua siihen maailmaan. Neil Patrick Harris, Taikajengi ja suuri ennustaja on tämän Taikajengi-sarjan toinen osa. Tämä oli ihan kiva. Nyt hyvä, kun oon siis lukenut tämä varmaan melkein vuosi sitten, niin itse asiassa mulle ei ole ihan hirveän suuria muistikuvia tästä kirjasta. Ähm, en niin kuin tiedä, kuinka tarkkaan pystyisin vaikka kuvailemaan, mutta tässä on siis sellaisia joukkolapsia, jotka on eri alojen taikureita, ja heillä on sitten tällainen Taikajengi ja he tietenkin taistelevat pahaa vastaan. Nämä on tosi herttäisiä kirjoja. Nämä on sellaisia kirjoja, että mä tiedän, että mä olisin ala-asteikäisenä ollut aivan hulluna näihin. Joten nämä on myös sellaisia, mitä todellakin voin suositella esimerkiksi lahjakirjaksi. Ja tähän sarjaan on nyt syksyllä ilmestymässä kolmas osa, joten nämä sarjathan on hirveän hyviä lahjavinkkejä sillä tavalla, että kun saannat sen ensimmäisen kirjan, niin sitten sä voit antaa seuraavalla lahjoimispäivänä sen toisen ja niin edelleen, kunhan vaan pidät muistissa, että mitkä kirjat oot jo antanut. Tämä on myös tosi kiva, että mähän sen ensimmäisen kuuntelin äänikirjana, mutta suosittelen printtikirjana, koska sisältää taikuutta. Täällä on sellaisia ähm, asioita, joita ei sitten oikein niin printtikirjasta pysty lukemaan. Ja tässä taas muuta olla myös morsekoodia, mikä mulla meni silleen, että siihen mulla meni yllättävän paljon aikaa, kun mä siis halusin ne. Morse-viestit myös ratkoa itse, joten vähän sellaista pientä aivopähkinää on myös mukana. Seuraavaksi vuorossa oli jälleen yksi tosisatukirja, joita mä olen viime vuosina ihan paljon. Tämä oli G.L. Marvelin ja Leena Parkkisen Sankaritarinoita eläimistä, jotka muuttivat maailmaa. Tämä kuulosti mun mielestä tosi sulaselta ja herttaselta kirjalta, koska siis yleensä nämä tosisatukirjat kertoo ihmisistä, mutta täytyy sanoa, että tämä oli jotenkin tosi erilainen kirja kuin mitä mä luulin. Kaikki nämä eläimet, joita tässä oli, oli sellaisia, että ne oli tavallaan valjastettu ihmisen käyttöön. Et esimerkiksi jotain eläimiä, jotka lähetettiin avaruuteen, jotka vaan kuoli sinne. Et millaisia sankareita ne on? Et ne olisi ehkä kuitenkin mieluummin ollut täällä maan päällä ja elänyt elämää, kun sitten joutui ainakin avaruuteen. Et tämä kirja kuitenkin ehkä mun mielestä kertoo enemmän ihmisen tosi hyödyntävästä, ja jollain tavalla vinoutuneestikin suhteesta eläimiin, kuin sitten se oikeista eläinsankareista. Tämä siis saattaa ehkä järkyttää joitain, mielestäni oli vähän että tarinoita, että jos on tosi herkkiä lapsia tai aikuisia, niin saattaa vähän järkyttää. Mutta toisaalta, jos on tosi kova eläinfani, niin ehkä tästä voi myös tykätä. Tämä oli sellainen niin ok-miinus. OK. OK, sitten mä luin Mats Heikin kirjoittaman ja Chris Maldin kuvittaman totuuskeijun, joka oli tällainen hyvin lyhyt, pieni satukirja totuuskeijusta, joka on siis tuttu hahmo näistä poika nimeltä Joulu-sarjan kirjoista. Tämä oli mun mielestä jotenkin vähän ärsyttävä. <tä> tai siis se totuuskeijun hahmo on jotenkin mun mielestä niin kuin mulla haeta pää, koska siis hän ei pysty valehtelemaan, mutta hänelle siis se totuus on se, että hän sanoi, että sä oot tosi ruma. Sä et muuten osaa yhtään sun työtä. Sä oot muuten ihan kauhea. Sulla on oudonmuotoinen nenä. Silleen, että toihan on siis, olisi tosi kiinnostava asetelma, jos et sä pysty valehtelemaan. Mutta minkä takia se on pitänyt viedä siihen, että kaikki mitä se sanoo on tosi ilkeetä. Se oli mun mielestä se oli tosi hedelmätöntä ja ei kauhean kiinnostavaa. Tää oli sellainen pikkukirja, minkä mä lukasin aika nopeasti ja jatkoin sitten vaan elämää. Sitten oli vuorossa yksi se romaani, eli Kirsti Kurosen Merikki. Tämä kertoo ystävyydestä ja ystävyyden päättymisestä, vähän saat tästä ehkä eri teille kasvamisesta. Tässä on aivan sairaan hieno kansi, on edelleen sitä mieltä, tämä on ihan tosi mahtava. Ehkä... Tämä oli siis tosi lyhyt, tai yli joku sata sivua. Mä, olisin ehkä... Mä tykkään enemmän vähän pidemmistä sairaan niin että tavallaan niitä tilanteita ja tunteita päästään kehittelemään enemmän tässä kirjassa, vaikka siis ollaan ystävyyden päättyminen, niin se jossain kohdissa oikein niin riipasi mua. Ja se oli niin kuin pystyin kuvittelemaan sen teinitytön tuskan, kun se ystävä ei enää vastaakaan viesteihin samalla tavalla kuin ennen ja se hengailee muiden kanssa. Mutta sitten tässä oli lähetty niin lähdetty kehittelemään sitten jotain, että mun mielestä vähän niin ylimääräisiä juonikuvioita. Ja se ei sitten niin mä olisi kiinnostanut just nimenomaan se ystävyyden päättyminen ja toisaalta mennä siihen vähän syvemmälle, että olisi voinut olla ehkä vähän pidempikin tämä. Mutta oli ihan kiinnostava, hyvin kirjoitettu. Voin kyllä suositella. Sää on ihan niin mun lempareita, joten kannattaa kokeilla. Sitten olikin vuorossa tähän murheen kryyni, eli Tommi Adeyemin Veren ja luun lapset, jota on siis kehuttu tosi paljon kirjasomessa, mutta jotenkin Mä olin siis lukenut tätä 180 sivua, ehkä joskus puoli vuotta sitten. Ja sit mä, siis se tarina ei vaan lähtenyt liikkeelle. Mä en jotenkin vaan niin päässyt siihen mukaan. Vaikka siis asioita tapahtui, niin mä en vaan päässyt siihen mukaan. Ja se niin turhautti tosi paljon. Ja nyt mä sitten yritin pikalukea tässä elokuun alussa tätä loppuun. Mä oon nyt noin puolivälissä. Ja nyt musta tuntuu, että mä niin kuin Löysin jotenkin yhteyden niihin päähahmoihin. Tässä kerrotaan tätä tarinaa niin kuin ehkä neljän henkilön näkökulmasta, että se pomppii heidän välillään. Niin nyt mä erotan jo heidät toisistaan ja tavallaan niin kuin tiedän sen heidän motiivinsa. Tämä taikajärjestelmä tai systeemi on myös tosi erilainen kuin mihin mä oon tottunut. Ja tässä on paljon sellaisia sanoja, mitkä ei niin kuin mulle avaudu ihan hirveästi, koska tästä, tässä ammetaan tosi paljon niin kuin afrikkalaisesta mytologiasta. Nyt en ole ihan varma, että mistä maasta sieltä, mutta jostain päin oli olipa tosi innoittava tällainen länsimaalaisen sanoma. No, joka tapauksessa nyt mä oon päässyt tähän mukaan, mutta mä oon harmittaa, koska mä en siis nyt vaan elokuussa yksinkertaisesti ehdin lukea tätä loppuun, mutta syyskuussa. Syyskuussa mä oon lukea, koska nyt tässä oli sellaisia kohtia, että mä oikein niin kuin, teettekö, vaan halusin päästä eteenpäin ja halusin ahmia tätä tarinaa. Joten mulla vaan meni hetki aikaa sulatella ja syttyä tälle. Joten Voin kyllä suositella. Tämähän on siis ilmestymässä nyt syksyllä jatko-osa Suomeksi, joten senkin takia kiinnostaa ehdottomasti lukea tämä loppuun. Tälle listalle mahtuu yllättäen myös yksi runokirja. Tämä on Natalia Kallion She Needs Bigger Boots, joka on tällainen feministinen um, runoteos. Tämä on myös tosi visuaalinen. Täällä on niin kuin, käytetty erilaisia kuvia ja erilaisia fontteja. ja Tässä siis esimerkiksi puuttuu myös kokonaan myös tästä kirjasta, että on tehty sellaisia tyylillisiä ratkaisuja. Tämä oli tosi hyvä, tämä oli tosi puhutteleva. Nämä oli englanniksi nämä runot. Ja... Esimerkiksi siis tämä, mistä tämä nyt tuli, tämä, uh, tämän kirjan nimi, on tällä tästä runasta, jossa sanotaan, että They think we want bigger boobs when all we want are bigger boots. Että tässä käsitellään tosi paljon niin naisen asemaa ja ylipäätään sellaisia yhteiskunnallisia epäkohtia, jotka itsekin tunnistan tosi vahvasti. Tämä puhuttelee kyllä varmasti just niin kuin, Oman ikäsiäni ja nuorempia ja sitten vanhempiakin. No, Tämä varmaan puuttelee aika monenlaisia ihmisiä siis lopun kaiken, koska tässä oli mun mielestä hienosti sanotettu sellaista nykyajan problematiikkaa. Antti Heikkisen Maaseudun tulevaisuus oli kirja, jonka kuuntelin sitten äänikirjana. Antti Heikkinen luki sen itse. Hän on loistava äänikirjan lukija ja hänellä on myös hyvää huumoria. Tämä kirja ei jotenkin kolahtanut muuhun niin paljon kuin esimerkiksi Kehveli, josta mä tykkäsin todella paljon. Mä en jotenkin ihan päässyt tähän tarinaan heti alkuun sisään, ja mä vähän niin kuin hapuilin siellä, että minne me ollaan menossa. Ja tämä juoni ei myöskään oikein kauhean hyvin jäänyt mun mieleen. Tämä kertoo siis jostain kylästä maaseudulla. Se on nyt siis se, minkä mä tällä hetkellä pystyn teille sanottamaan, että se ei jättänyt mulle kauhean vahvoja ja syviä muistijälkiä, vaikka mä siis tykkäsin tästä silloin, kun mä kuuntelin tätä. Joten ehkä tämä voisi toimia paremmin sitten kuitenkin vaikka printiltä luettuna. Äänikirjana kuuntelin myös Kari Lumikeron uutismies, joka on siis Kari Lumikeron tällainen oma elämäkerta, jossa hän kertoo omasta toimittajan urastaan. Hän on ollut ulkomaan toimittajana tosi monissa eri paikoissa. Erityisen paljon mua puhutteli ne osuudet, missä puhuttiin siitä Aasian tsunamista, missä hän oli Ilmeisesti ensimmäinen suomalainen toimittaja ja muutenkin siis ensimmäisiä paikalla olleita Uomalaisia toimittajia. Mutta ehkä se, mikä niinku tässä kirjassa häiritsi, oli se, että tämä oli mun mielestä tosi paljon sitä name -droppailua. Ja just vähän jotenkin sellaista... No en mä tiedä, kun jotenkin silleen, että... Miten tän nyt sanois? Silleen, että hän jotenkin tuntuu olevan koko ajan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja hänelle niinku avautuu ovia ja mahdollisuuksia. Ja hän sitten siis tarttuu myös tietenkin niihin tilaisuuksiin. Ja hän on siis tehdytkin työnsä tosi hyvin, että on ollut ihan niin kuin oikeutettuja tilaisuuksia. Mutta jotenkin tuli vaan sellainen fiilis, että en mä tiedä, onko mulla ikinä sellaista mahdollisuutta, että mä vaan pääsen lähteä jonnekin ulkomaille toimittajana. Varsinkin kun maailman tilanne on muuttunut niin paljon, että ulkomaan toimittajat työskentelee Suomessa pääsääntöisesti kotimaassa, eikä niin kuin lähde koko ajan ympäri maailmaa. Plus mä oon ihan tyytyväinen kotimaan asioista kirjoittaessa, niin että mulle sellaista himoa nyt sinne ulkomaille, mutta kunhan nyt sanoin. Tälle listalle nostamani sarjakuva nousi viime vuoden parhaaksi sarjakuvaksi. Itse asiassa ehkä koko mun elämäni par aikana parhaaksi lukemaksi sarjakuvaksi. Se oli Ari Folmanin ja David Polonskin Anne Frankin päiväkirja, joka on siis sarjakuvasovitus Anne Frankin päiväkirjasta. Kertoo siis Frankien perheestä, jotka piilottelevat toisen maailmansodan aikana natseilta. Ja tästä nimenomaan Annen näkökulmasta, joka on nuori tyttö. Ja hän sitten yrittää elää mahdollisimman normaalia elämää siellä heidän piilokodissaan. Tämä oli tosi vaikuttava. Tässä oli niin käytetty tekstiä siitä Anne Frankin päiväkirjasta, mutta tietenkin oli pitänyt vähän lyhennellä. Ja sitten niitä ajatuksia ja tunteita tosi hienosti mun mielestä. Jotenkin korostettiin oikealla tavalla kuvituksilla. Tämä oli siis aivan mieletön. 5-5 suosittelen aivan kaikille. Tämä on myös ehkä vähän helpompi lähestyttävä kuin se romaanimuotoinen päiväkirja. Viimeisenä sitten vähän kotimaista fantasiaa briitta Hepoojan Suomea lohikäärmeille, joille tälläkin tulee tänä syksynä jatkoa. Se oli jotain seireeneille. Nyt en muista mitä, mutta kuulosti kiinnostavalta. Ää, tässä tosiaan eletään 2000-luvun Suomessa, joka onkin kuningaskunta. Ja täällä on sitä aika kovia yhteenottoja tasavaltalaisten ja sitten taas näiden kuningasmielisten kesken. Ja tässä on päähenkilöitä, joista toinen on tällainen aatelinen ja toinen on sitten täältä vähän matalemmalta yhteiskuntaluokasta. Ja he kohtaavat ja sitten asiat etenevät. Tässä on myös taikuutta ja lohikärmeitä. Tämä jäi mun mielestä tosi ärsyttävää cliffhangeriin, ja Siellä lopussa oli ehkä sellaisia äh, juonellisia ratkaisuja, mitä mä en ihan allekirjoittanut, mutta tämä oli mun mielestä tosi kiinnostava ja odotan tosi paljon sitä jatko-osaa. Sellaiset 14 kirjaa ja mun mielipiteet niistä. Ei yhtään sellaista ihan totaali farssikirjaa mahtunut tälle listalle, eli ihan hyvin tunnen oman lukumakuni. Muutama oli sellainen, niin kuin ihan kiva tasoinen kirja, mutta toisaalta on tosi iloinen, että nekin sitten luin. Oliko tällä listalla sulle tuttuja kirjoja? Jätä mielipiteet tänne alle, ootko sama vai eri mieltä näistä kirjoista. Me nähdään seuraavassa videossa, siihen asti. Moi moi!